Moikka kaikki! Tervetuloa mun kanavalle, mä oon Pia. Mä oon tosi iloinen, että sä oot löytänyt tämän mun kanavan ja että sä katsot tätä videota. Meillä on tässä tällainen valitse kasa-aiheinen tulkinta, miten nämä toimii. Eli aiheena olisi tänään viesti tähän hetkeen. Katso hetken aikaa rauhassa näitä kasoja ja valitse se, mitä kohti sä tunnet eniten vetoa. Meillä on tässä kasassa yksi nämä Alice the Wonderland orakkelikortit ja mä löysin tällaisen ihanan kimaltavan kiven tuolta maastosta joskus löytänyt. En yhtään tiedä mitä tää on, mutta tollanen kristalli. Ja sitten meillä on kasassa kaksi nämä merenneitojen orakkelikortit ja tällainen keltainen, olisiko tää joku kalsiitti. Ja sitten meillä on tässä kasassa kolme nämä Queen of the Moon orakkelikortit ja tällainen aivan ihana pyriitti. Eli katso hetken aikaa rauhassa näitä kasoja ja valitse se, mitä kohti sä tunnet eniten vetoa. Alta löytyy aikastämpit jokaiseen kasaan, jos et halua niitä kaikkia katsoa. Ota vaan se, mikä sulle resonoi. Älä yritä väkisin saada resonoimaan, jos tuntuu, että eihän tää ole yhtään mun tilanne. Nämä on tällaisia yleisiä tulkintoja, että ne ei aina voi kaikille resonoida. Mutta jos sä haluat multa henkilökohtaisen tulkinnan, niin alta löytyy listahinnasto kaikista mun palveluista ja e-mail, mihin voit ottaa yhteyttä. Mutta pidemmittä puheitta aloitetaan kasasta 1. Hei vaan sinä, joka valitsit tämän kasan 1, tämän kimaltelevan mustan kristallin tai sitten nämä Alice the Wonderland orakkelikortit. Otetaan vähän yleisenergiaa. Mitä sulla halutaan kertoa tähän hetkeen? Viesti tähän hetkeen. Mitä kasan 1 valinneille halutaan kertoa viestiä tähän hetkeen? No need to fear. Eli nyt ei tarvitsisi pelätä, että pitäisi muistaa, kuin vahva ihan oikeasti on. Tuntuu nyt, että sä oot vähän ehkä jämähtänyt sellaiseen tilaan, missä sä vähän niin kuin odotat jotain. Ehkä jotain kannustusta, jotain okeita joltain toiselta ihmiseltä, joltain taholta. Tuntuu, että se vaatii sulta enemmän energiaa kuin se, että sä todella olisit sun omassa autenttisessa energiassa. Tarkkaile sun keho, onko sulla jotain jumei sun kehossa, koska tuntuu jotenkin, että sä tällä hetkellä nyt pidättelet ittees. Jonkun toisen ihmisen takia, jonkun sellaisen identiteetin takia, minkä kautta sä oot identifioinut ittees pitkään jo tässä elämässä, että mä nyt on tämmönen, ei me olla yhtään minkäänlaisia, me ollaan just sitä, mitä meidän uskomusjärjestelmät on, eli oikeastaan me voidaan olla ihan mitä vaan. Sulla ei mitään pelättävää, pyydetään sanoa. Sulla ei yhtään mitään pelättävää. Mitä muuta? Yleisenergia viestitään hetkeen kasan 2 valinneille. It's always sitä. Joo, nyt pitäisi vähän nyt kaivautua, mennä vähän syvemmälle sinne itseen. Nyt tässä on vähän sellainen, että nyt joku periodi on nyt jäänyt taakse ja sä oot antanut sille kaikkea, mutta nyt olisi aika niin kuin ihan oikeasti elää ja hengittää ja elää. Tässä on nyt vähän sellainen, että sä oot vähän unohtanut, että miten voimakas sä oot. Mikä sun todellinen potentiaali on, mitä sä todella ansaitset, kuka sä todella oot. Tuntuu, että sulla alkaa nyt vähän sellainen uudesti syntymän periodi tässä näin, että kuka sä todella oot ja sä opit tuntemaan itsestäsi sellaisia syvyyksiä, mitä sä et ole ehkä mihin sä et ole ehkä aiemmin ikinä tutustunut, koska sä et ole antanut itsellesi lupaa, koska sä oot ollut jämähtäneen siinä sun energiassa, minkä sä oot olettanut, että on se sun lopullinen ja todellinen energia. Mutta niin kuin sanottu, niin me ollaan tultu tänne siis kasvamaan sieluina. Että eihän me pysytä siinä samana koko elämäämme, ellei me sitten valita pysyä siinä samana koko elämäämme. Mutta tällä hetkellä energiat, ja nyt on kaikki eklipsikaudet ja perääntymiset, nyt Venus perääntyy ja Merkurius perääntyy ja aikamoiset energiat, niin tässä on nyt aika paljon sellaista uudesti syntymää, jotain oivallusta itsestä, jotain sellaista, että miksi mä oon sijoittanut tähän juttuun näin paljon aikaa ja energiaa ja pienentänyt itteni ja odottanut ja musta tuntuu, että tähän liittyy myös ehkä joku toinen henkilö joillakin teistä, tai sitten joku työpaikka, joku susta ulkopuolinen taho, että sä oot odottanut, että se tilanne muuttuisi tai paranisi, eikä se ikinä muutu tai parane. Miksi sä teet itsellesi sellaista väkivaltaa? Miksi? Kun sun potentiaali on niin paljon isompi, ja se mitä sä haluat sun omaan elämään on niin paljon isompaa, mitä sä ansaitset, niin miksi sä keskityt odottamaan sitä joltain sellaiselta taholta, mikä
on osoittanut sulle monta kertaa, että hän ei ole siihen halukas tai se ei ole, että se muutos siinä asiasta tai paikasta tai tilanteessa, että se ei tapahdu. Katsotaan vähän, miksi täällä on no need to fear. No need to fear. Joo, puhu sun totuus. Mitä sä himmailet? Ei se tarkoita sitä, että sun pitäisi puhua rumia sanoja tai niin kuin, sä vaan tuot itteesi ilmi, tai korottaa sun ääntä, tai alkaa huutaa, tai että se aiheuttaisi riitaa. Nekin on rajoittavia uskomuksia. Mä en tiedä, että ehkä sä oot tottunut niin kuin ilmaisee ittees voimakkaasti, jotta sut kuultais. Ja tää tulee jostain ihan lapsuudesta. Ei sun tarvi puhua mitenkään rumasti tai sä vaan sanot, miten asiat on. Mutta sun pitää olla varma niistä. Et sä tarvi sitä hyväksyntää siltä, kenelle sä niitä sanoja sanot, jotta se sun sana saisi voiman. Jotta se sun sana olisi validi. Se on sun totuus. Ja sä voit sanoa sen ja kertoa siitä kauniisti. Musta tuntuu, että täällä nyt jotenkin osuu tuohon silmät tuollaiseen kalaan. Lentävään kalaan, mistä toikin on tuollaisen niin kuin jousella. Ja sitten tuossa on tuollainen, niin kuin, no mikähän toi nyt, toi joku tuollainen punainen juttu tuossa, mitä se niin kuin, sellainen, että kyllä sä voit sanoa niistä sun jutuista, sä voit toimittaa sun viestin perille, sä voit sanoa niitä asioita, mitä sinusta tuntuu, mitä sä ajattelet, mutta sä voit tehdä sen myös rakkaudella, ei meidän tarvi huutaa tai korottaa ääntä, kun me odotetaan tai oletetaan, että se vastapuoli ei kuule. Voidaan myös ottaa actionia niitä juttuja kohden reippaasti ja tehokkaasti, mitä kohden me halutaan mennä. Ei me tarvitse pelätä mitään. Pelko on mielen illuusiota. Okei, joo. No tässä on joillekin teistä, että pelkäätte, että sitten teillä ei olisi rahaa. Tai että sitten te jäisitte paitsi jostain sellaisesta, mikä kuitenkin olisi ollut teitä varten. Muista, että se mikä on sua varten, niin ei se mene sun ohi. Et tässä on vähän niin kuin sellaista, mitä sitten jos mä joudun pettymään? No, mitä sitten jos ajatuksia? Mitä sitten jos ajatukset on itse manipulointia? Se ei ole, sä manipuloit itseäsi uskomaan sellaisia totuuksia, mitä ei ole vielä tapahtunut. Ja mitä todennäköisesti ei tapahdukaan. Niin oot tarkkana siinä, mitä sä syötät itsellesi. Millä ajatuksilla sä ruokit itteesi? Näetkö, miten tuolla on tuo ikkuna auki? Se ikkuna on auki. Tää vaan istuu tästä arkun päällä ja se ei taju, että sillä menee hirveästi aikaa ja energiaa tuon niinku, jumissa olemiseen. Se ikkuna on auki. Sä voit astua siitä ikkunasta, sä voit lähteä lentoon tai sit sä voit jäädä tuohon istumaan. Sekin on ihan vapaa valinta. Kaikki valinnat on ihan hyväksyttyä, mutta kuuntele itseäsi. Jos se tuo sulle hyvän olon, niin jää. Jos sä oot ihan satavarma siitä, mä en tiedä, jos sä oot parisuhteessa ja tää parisuhde nyt ei toimi, tai jos sulla on joku juttu, mitä sä odotat joltain ihmiseltä, ehkä sun sukulaiselta, sun ystävältä tai joltain sulle tärkeältä ihmiseltä, niin miksi sä niin kun odotat jotain lupaa tältä ihmiseltä, että sä voit elää sun täydellisintä elämää? Että vain jos tämä ihminen käyttäytyy jollain tietyllä tavalla, niin sitten minä voin elää hyvää elämää. Tai vain jos minun työpaikkani nyt kyllä sen pitää nyt muuttua näiden ihmisten asenteet siellä, ja sen pomonkin pitäisi nyt kyllä muuttua, jotta mä voin voida hyvin. Älä aseta sun omaa hyvinvointia niin kuin muiden ihmisten ja tahojen harteille, kun ei se ole kenenkään muun vastuulla kuin sun itses vastuulla. Toimintaa. Otetaan vielä pari korttia. Mitä muuta viestiä tähän hetkeen kasan 1 valinneille? Muista puhua aina kauniisti ja rakkaudella. Sä voit toimittaa sun asian selkeästi ja kristallin kirkkaasti ilman, että sä korotat sun ääntä. Täällä on nyt lanttien kuningas. Voi olla, että tässä on ollut riitaa jonkun ehkä maanmerkkisen henkilön kanssa. Pakanalle jäi nimittäin tämä miekkojen 5, mikä puhuu yleensä riitelystä tai petoksesta. Jotenkin tuntuu, että sä annat tähän liikaa valtaa jollekin ulkopuoliselle taholle sun elämässä. Muista, että sä oot itse vallassa kaikesta siinä, mitä sun matriksissa tapahtuu. Kyllä se siitä. Otetaan vielä 1 orakkelikortti täältä. Että miten sun nyt haluttaisiin suhtautuvan sun tämän hetkeen?
korkeimmalla parhaalla mahdollisella tavalla. Tai mitä muut sun halutaan tietää. Judgments are required. Joo, nyt älä himmaile. Nyt asioihin pitää tarttua. Sulla on tulossa joku uusi alku, joku uusi emotionaalisesti ihana alku. Mutta ekaksi päästään irti siitä niin tuosta jumista. Mun niin loppuu happi, kun mä tein tätä tulkintaa, jonkun sä et hengittäisi kunnolla. Hengitä. Anna itselle sitä tilaa. Avaa se ikkuna itsellesi. Rakasta ittees vähän enemmän. Okei. Okay. Jos sä haluat tästä esimerkiksi itsellesi henkilökohtaisen tulkinnan tai jonkun mummon palveluista, niin alta löytyy mun e-mail. Luota ja usko itseesi. Sä olet arvokas ja sä olet tärkeä. Ja sun sanalla on väliä ja sun tunteilla on väliä. Ja tuu seuraamaan someen. Mä oon nimellä Healing Pia. Instagram, Facebook ja TikTok, jos et vielä seuraa. Mulla on Patreon-tili, siellä on tulkintoja, hiilauksia. Joka kuukausi tänne live. Jos on jotain sellaista, mikä sua voisi kiinnostaa, niin tuu mukaan siihen Patreon-jengiin. Kiitos, että katsoit. Jatketaan kasaan 2. Hei vaan sinä, joka valitsit tämän kasan 2. Nämä merineiden orakkelikortit ja tai sitten tämän vaaleankeltaisen ihanan keväisen kalsiit. Katsotaan vähän, että mitä viestiä sulle halutaan kertoa tähän hetken. No sehän tuli heti selkeästi. Täällä on nyt kyse rakkaudesta. Joku energia saa ihan uutta tuulta allensa. Musta tuntuu, että jollekin teistä on tulossa jotain menneiden hetkien, menneiden aikojen ihmisiä takaisin teidän elämään. Ihan niin kuin tässä nyt lähtisi jollain uudella energialla joku rakkaustarina alkuun. Tuntuu, että tässä on nyt niin kuin paljon sellaista nousun energiaa ja sellaista, niin kuin, mun näytetään sellaista boostia alta, happea. Sellaista, niin kuin mikä, tiedätkö, kun sä annat niillä, mitkä ne on palkeet, onko ne palkeet, millä sä annat niin kuin tulelle sitä ilmaa, että se lähtee roihumaan paremmin. Ja tässä on vähän sellaista energiaa. Voi olla, että tämä ihminen on vähän himmaillut sun suhteen. Voi olla, että tämä ihminen on, siis ota tämä niin kuin se sulle resonoi. Että jos sun rakkauselämässä ei ole mitään sellaista, mihin sä haluaisit tietää, niin sitten tämä varmasti ei ole sun kanssa. Mutta joka tapauksessa jatketaan. Tuntuu, että tämä ihminen on jollain tavalla hieman ollut peloissaan jostain asiasta. Ollut jollain tavalla, että hänen on niin kuin ollut vaikea ottaa vastaan elämäänsä jotakin sellaista rakkaudellista, mitä sä oot tarjonnut hänelle. Ja tämä on nyt sellainen asia, mitä sä oot ehkä jollain tavalla odottanut. Jotenkin tuntuu, että nyt tässä alkaa niin kuin joku ihan uudenlainen heittäytyminen sellaiseen oikeaan, pyhään ja hyvään. Täällä lukee, että kissing the divine in another in yourself. Tietysti tämä voi olla, että sun oma voimaantuminenkin alkaa, että sä pääset vihdoin ja viimein niin olemaan sellaisessa todellisessa potentiaalissa tämän ihmisen kanssa. Että sä et enää jotenkin, niin susta ei enää tunnu, että sä vedät kivirekeä perässä, vaan että se vaan niin kuin nousu on yhteistä ja kaunista. Tämä ihminen haluaa sulle hirveästi hyvää, hän rakastaa sua. Hän haluaa kokea sen sun voiman, sen rakkauden voiman, mikä sulla on. Katsotaan mitä muuta. Yleisenergiaa nyt. Noniin. Air. Ilmaa. Sanoinko mä äsken ilmasanan monta kertaa? Mä en tiedä, kun nämä tulkinnat, siis en mä tiedä, onko mä ikinä sanonut tästä, mutta en se ole minä, joka tässä puhuu, että mä vaan välitän viestiä, niin mä en oikein ikinä muista, mitä mä nyt höpöttelen näissä, tai mitä mun suustani tulee ulos. Täällä lukee, että breathing deep, entering into life, exchange of life, bringing energies. Tää on niin kaunis energia. Tää on niin kaunis energia. Jotenkin tuntuu, että tässä nyt noustaan yhdessä. Jotenkin tuntuu, että vaikka te olette erilaisia, niin teidän energiat täydentää toisiaan jotenkin niin kauniisti ja hyvin. Tuntuu, että tämä henkilö ei ole ollut valmis vastaanottaa sun energiaa aiemmin, mutta nyt hän on. Tai sitten sä tuut tapaamaan jonkun sellaisen henkilön, joka on täydellinen siihen sun energiaan ja sopiva siihen sun energiaan.
Tämä kasa 2 on selkeästi rakkaustulkinta viestiä tähän hetkeen. Katsotaan mitä muuta. Ihan niin kuin te pystyisitte olemaan sellaisessa vaihtokaupassa, että hänellä on jotain kvaliteetteja, mitä sulle ei ole, sulla on sellaista voimaa, mitä hänelle ei ole, ja sitten pystytte yhdistämään ne todella kauniisti. Katsotaan vähän mitä muuta. No, tässä on niin kuin sellainen vaihtokauppa, että nyt se niin kuin toteutuu. Että aikaisemmin ollaan ehkä oltu, tai tämä musta tuntuu, että toinen osapuoli on ollut vähän niin kuin muurit pystyssä, että ei uskalla ottaa vastaan, se on tuntematonta apua, mutta nyt se lähtee käyntiin. Katsotaan mitä muuta. Joo, tässä on vähän niin kuin yin ja yang, tasapaino löytyy, oikeus tapahtuu, universaalit lait toteutuu. Tässä on nyt joku semmoinen täyttymyksen energia. 11. Huomasin, että tämän kasan numerokin on 11. Ja meillä on nyt toinen 11 täällä. Mitäs nämä kortit, mitäs numerot näissä on? 26 ja mä en näe 20, joo. Ai vitsi, ihanat numerot. Eli tosi sellaiset niin kuin yhteyden numerot, yhteys, manifestaatiot, kaikki tällainen kaunis, toimivuus, tasapaino. Täällä on nyt jotenkin sellainen esimerkiksi tässä kortissa, niin täällä on tämä sielu ja täällä on sitten, olisiko ne nyt sitten, vähän niin kuin tulee sellainen, että nyt niin kuin mieli ja sielu, että ne niin kuin pääsee sellaiseen hyvään yhteistyöhön ja toimintaan toistensa kanssa, että sellainen tasapaino kaiken kanssa, myös kahden erityyppisen energian välillä, että se toteutuu. Katsotaan vähän mitä muuta. Oikeus toteutuu. Joo, jos sä oot odottanut tältä ihmiseltä viestiä, niin se on tulossa. Voi olla, että musta tuntuu, että sä et ole tällä hetkellä kommunikaatiosta tämän ihmisen kanssa. Tai sitten tässä on kuitenkin vähän niin kuin sellaista odotuksen energiaa, että milloin se lähtee toteutumaan, Kyllä se lähtee nyt toteutumaan. Tässä on nyt jotain viestiä tulossa sua kohden. Mitä muuta? Mutta musta tuntuu, että joku ihminen odottaa, että hän pääsee jonkunlaiseen sisäiseen tasapainoon. Sellaiseen, että sit vasta kun hän on täysin varmaa, niin sitten hän ottaa sitä yhteyttä. Wow. Ja meillä on vaaka-energia, sitten meillä on tämä kuppien kuningas, mikä on vesienergia. Ja pakanalle jäi temperance. Tuntuu, että tämä ihminen on hyvin varma, kun hän tulee sun luokse. Hän on täynnä tunnetta, hän on täynnä, ei ole mitään väliä, kumpaa sukupuolta tämä on. Nämä vaan energiat tuntuu kuitenkin, että tämä henkilö, joka on tulossa sua kohden, on enempi maskuliinienergiassa ja siinä feminiinienergiassa, mutta ei sen tarvitse olla niin päin. Se voi olla myös toisinpäin. Joka tapauksessa mä koen, että tässä on paljon tunnepuolen varmuutta, selkeyttä, halua. Niin kuin tässäkin tässä Temperance-kortista on niin kaunis kortti. Tässä kaadetaan tätä maskuliinienergia, feminiinienergia, siitä lähtee kasvamaan toi kaunis köynnös, mikä kukoistaa. Että tässä on nyt jotain todella voimakasta ja kaunista. Mulla menee kylmiksi mun kehossa, niin kuin rakkaudellista. Siis rakkaushan on kaikkein voimakkain voima. Ei ole mitään sen voimakkaampaa kuin rakkaus. Otetaan täältä vielä yksi orakkelikortti. Teille, jotka valitsitte tämän kasan 2, että mitä muut neuvoo, tietoa, mitä muut kasan 2 valinneille halutaan kertoa. Ai, itse olen niin onnellinen. Täällä on Winter's End. Pistetään vähän peittoa, ettei tule mitään 18 videoa. Täällä on Regeneration, Rebirth, Positive Outcome, eli uudesti syntymä, positiivinen lopputulema. Tässä on niinku, että jotenkin talvi on nyt loppu, kylmä on loppu. Kaikki on niinku sellainen koleus on nyt loppu. Tässä on nyt jotenkin sellainen niinku yhteen, että punoudutaan yhteen ihan eri tavalla kuin ikinä aiemmin. Sellainen vastavuoroisuus, vastaanottavaisuus, antavaisuus, 2 erilaista energiaa, 2 eri pohjalta toimivaa energiaa. Se ei ole erilaista energiaa, mutta se on eri pohjalta toimivaa energiaa ja se niiden yhteensulautuvuus. Täällä on Healing, Creativity, Fertility. Tässä on nyt paljon sellaista uuden alkua, mikä lähtee liekkiin ja kasvaa ajan kuluessa isoksi kokonaisuudeksi. Eternal Love, eli loputon rakkaus. Sanoisin, että aivan ihanaa. Kaunista, hyvää. Sellaista kasalle 2.
jos tykkäsin, niin pistä peukkuja ja jos haluat multa henkilökohtaisen tulkinnan, niin alta löytyy mun e-mail ja muutenkin lista ja hinnasta kaikesta siitä, mitä mä tarjoan. Tuu seuraamaan someen. Mä oon siellä Healing Pia nimellä. Alta löytyy kaikille mun sometileille linkit. Ja Patreonissa on paljon hiilauksia, tulkintoja. Joka kuukausittainen live. Jos on jotain sellaista, mikä sua voisi kiinnostaa, niin alta löytyy myös sinne Patreon-tilille linkki. Mutta jatketaan kasaan 3. Moikka vaan sinä, joka valitsit tämän kasan 3. Tän ihanan pyriitin. Pistän se tonne. Ja tai sitten nämä Queen of the Moon orakkelikortit. Ja tässä vähän yleisenergiaa, mitä teillä halutaan kertoa viestiä tähän hetkeen. On growth, kasvua. Nyt on kyllä ihan todella voimakkaat energiat. Kaiken näköisiä planeettoja on taas perääntyy ja on kaikki nämä eklipsikausia ja muuta. Tämä on 5. Nyt on isoja muutoksia tiedossa. Isoja muutoksia kasvun kannalta. Musta tuntuu, että tämä liittyy joku henkiseen muutokseen. Jonkunlainen hyväksyntä. Jonkunlainen sellainen niin kuin kokonaisvaltainen ymmärrys kaikkea kohtaan. Niin tuntuu, että se on nähnyt niin kuin teemana tässä. Mutta ennen kaikkea myös itseäsi kohtaan. Että miten sä niin kuin katot itseäsi, tätä maailmaa, sun omaa matriksia. Niin se on semmonen. Joo, ihan kun sä olisit nyt siirtymässä joku uuteen ulottuvuuteen. Joku uuteen hyvin paljon voimallisempaan todellisuuteen, mitä sä oot tähän asti ollut. Tuntuu, että sä alat realisoimaan paljon, että mikä se sun oma voima on, miten sä niin kuin, jotenkin sellaisia oivalluksia ja niiden kautta toimintaa. Mä näen sinulle, joka valitsit kasan 3. Ja tää taas voimaannuttaa sua tosi paljon ja luo sulle sellaista balanssia, että mihin sä haluat nyt sijoittaa sun aikaa ja energiaa, mihin sä haluat investoida, kuka sä oot, mitä sä haluat toteuttaa sun elämässä. Katsotaan vähän, mitä muuta tähän nyt liittyy. Mitä muuta tästä halutaan kertoa kasan 3 valinneille. No niin. Joo. Musta tuntuu, että jotkut ihmiset ehkä saattaa nyt jättää jonkun suhteen taakseen. Ihan vaan sen takia, että se ei vaan niinku tuo tyydytystä. Että sä haluat kasvaa, voi olla, että tämä toinen ihminen ei välttämättä halua kasvaa. Ja voi olla, että siinä on paljon riitoja, voi olla, että siinä on niin kuin paljon sellaista niin kuin energiaa, mikä ei nyt ihan enää matchaa. Ehkä se on joskus aiemmin matchannut. Jotenkin tuntuu, että sä ymmärrät nyt, että mitä sä haluat sun elämästä ja kaikki sellainen, mikä ei sua tyydytä. Eikä tämän tarvitse olla parisuhde, tämä voi olla oikeastaan mitä vaan. Että sen on nyt aika jäädä pois sun elämästä. Mutta sanotaanko, että nämä planeettojen jutut, niin mitä nyt tuolla taivaalla tapahtuu, niin ne kyllä tukee tosi paljon just tätä energiaa. Et ehkä nyt on niin kuin, jos sä oot miettinyt jo jonkun aikaa, että nyt olisi aika jättää jotain taakse, niin sanotaanko, että voi olla, että nyt on niin kuin sellainen boosti semmoiseen. Joo, tässä on vähän niin kuin The World, joku sykli on tullut nyt päätökseen. Tämä on vähän niin kuin jättää jäähyväiset tuolle hatulle ja antaa itsellensä enemmän vapautta. Myös ajatuksen vapautta, myös tässä on paljon sellaista realisointia. Itsen realisointia, oivalluksia, puhdistautumista pyydetään sanoa. Syö terveellisesti, syö puhdasta ruokaa, tuntuu jotenkin, että pitäisi nyt solutasolla vaihtaa sitä. Kai sä juot tarpeeksi vettä ja syöt sellaisia hedelmiä vihanneksia, mitkä edesauttaa sitä sun niin kun, soluissa kiertävää energiaa. Tuntuu, että tässä on ollut paljon sellaista hidasta, että ollaan tehty, pohdittu ja yritetty päättää jotain ja nyt se sitten tapahtuu. Nyt päästetään irti siitä menneestä ja lähdetään kohti sitä uutta. Voi olla, että jotkut teistä vaihtaa kotiin. Täällä on tämä avaimenreikä. Voi olla, että jotkut teistä niin kun, realisoi jonkun unelman esimerkiksi uudesta kodista. Tässä on paljon sellaista kasvua ja hyvinvointia kohden menoa. Joo, tällaisesta taakoista irti. 10, sekin taas, niin kuin tämä maailmankortti, se puhuu siitä, että joku sykli on tullut päätökseen, että uusi voi alkaa. Musta tuntuu, että tämä on jotenkin hirveän paljon luovempi sykli, mikä sulla on nyt alkamassa, kuin ikinä aiemmin sun elämässä. Ihan niin kuin sä lähtisit toteuttaa jotain sun omaa luovaa puolta, rakentaa jotain sellaista, mikä herättää sun luovuuden, intohimon ja innostuksen.
sä realisoit jotakin, sä toteutat jotakin kaunista, mistä sä oot haaveillut. Ja nyt siihen tulee se mahdollisuus. Tai nyt sä oot kasvanut niin paljon, että sä voit lähteä sitten toteuttaa. Mitä muuta? Mitä muuta kasan 3 valinneille halutaan kertoa tästä hetkestä? Viestiä tähän hetkeen. Joo. Tuntuu, että sä tulet nauttia elämästä paljon enemmän. Sulla on nyt joku innostava uusi alku täällä tulossa. Ehdottomasti. Ehdottomasti. Meillä on nyt Lanttien 9 ja tämä tyttö lukee täällä omassa rauhassaan yltäkylläisyydessä omaa kirjaa ja nauttii elämästään. Ja talous tulee hyväksi tai ainakin pysymään tasapainossa. Mä en näe kenellekään täällä mitään taloudellisia ongelmia. Voi olla tosiaan, että joku ehkä saattaa muuttaa yhteen jonkun toisen ihmisen kanssa tai jättää taakseen sellaisen periodin, mikä ei tyydyttänyt sitä omaa yltäkylläisyyden niin kuin energiaa. Ja tässä on joku uusi alku. Ja se on innostava ja se tulee sellaisten päätösten kautta, mitkä on tehty hyvin tietoisesti. Otetaan vielä tähän yksi kortti, mitä muuta kasan 3 valinneille halutaan kertoa tähän heidän tilanteeseensa. Mitä muuta? You are good enough. Joo. Tää on nyt täysikuu neitsyessä. Jotenkin tuntuu, että sä myös oot oppinut tämän sun oman henkisen kasvus kautta, sen ymmärryksen kautta, miten universumi toimii, miten kaikki on yhtä ja yksi on kaikessa ja miten kaikki tämä niinku toimii, tämä matrix ja energiat ja kaikki sellainen, miten sinne virtaa ja miten me itse seistään itsemme tiellä. Niin tuntuu nyt, että nyt on sen aika, että sä ymmärrät, miten se toimii ja nyt sä opit sitä käsittelemään myös ja antamaan itsellesi ja realisoimaan itseäsi tässä elämässä ihan eri tavalla, mitä sä oot ikinä aiemmin osannut. Tai uskaltanut. Tai tuntuu, että nyt niinku sellaiset välineet on tässä näin. Mitäs muuta? Don't let your past hold your back. Niin, vaikka susta saattaisi alkaa tuntua, mutta mitäs mä nyt teen ja onko tää nyt hyvä ja näin. Pyydettiin katsoa pakanalle Prosperity Lies Ahead. Sulla on nyt jotain tosi yltäkyllästä. Täällä on myös tää Lanttien 9. Sulla on jotain tosi yltäkyllästä nyt. Niin toimi, kun se tulee sun eteen. Ja älä anna minkään menneisyydestä niin kuin hidastaa sua. Sä oot kasvanut tarpeeksi, että sä voit astua tosta ovesta sisään ja toteuttaa sun unelmat. Jos tykkäsit, niin pistä peukkuun ja jaa. Ja mä toivon, että tästä oli iloa. Jos et sä vielä seuraa somessa, Instagram, Facebook ja TikTok, niin mä oon niissä nimellä Healing Pia. Alta löytyy kaikki linkit, jos sä haluat mut henkilökohtaisen tulkinnan tai jonkun muun mun palveluista, niin alta löytyy lista hinnasta ja e-mail, mihin voit ottaa yhteyttä. Patreonissa on tulkintoja ja hiilauksia joka kuukausi tänne live. Että jos on jotain sellaista, mikä sua voisi kiinnostaa, niin tuu ihmeessä mukaan siihen Patreon-ryhmään. Kiitos, että katsoit ja eikö seuraavaan kertaan. Moi moi!